Kuopattiin kakkosena ja pienessä hermopelissä ajatellaan Kuoppala. Kuoppala ainakin vetää henkien voiton Välimäestä tässä lähdössä tosi. Välimäki pelaa varmaan päälle ja tietää, että neljän joukossa kun ollaan. Se on se olennainen asia, ei ykkös eikä kakkosia. Nyt lähtee ulkolatua vetää Kalliolepo ja Kalliolepo vetää omiinsa. Siinä pelattiin riskirajoilla mahdollisimman nopeata alakaarteeseen menoa. Ja neljä on alkaa olla problemallinen tilanne tässä eteenpäin. Suositon paikka ei pakaa mitään jatkopaikkoja. 3-3 Kuoppala, 104-4 Välimäki, 119 Jokinen ja 26.